tämän maan vallanpitäjät. Te hyväksytte nurkumatta yhteiskunnallisen eriarvoisuuden, pysyvän joukkotyöttömyyden, kasvavan köyhyyden. Tämän maan vallanpitäjät, te maksatte sumeilematta valtion verovaroista kaivosteollisuuden tekemät ympäristörikokset. Tämän maan vallanpitäjät, te hyväkkäät hyväksytte omatuntonne soimaamatta vammaisten ja sairaiden, lapsien, nuorten ja vanhusten heitteille jätön. Tämän maan vallanpitäjät, te nuolette empimättä Euroopan unionia. Kuvittelette sen ajavan teidän etuanne. Tämän maan vallanpitäjät, te kuolaatte sotilasliittoa. Kuvittelette sen pelastavan teidät itsenne aiheuttamalta hädältä. Suuret ratkaisunne satuttavat pieniä. Vallanpitäjät, te olette pahin uhka tämän maan kansanterveydelle. Miksi teiltä ei lohkea koskaan mitään hyvää meille äänettömille? Tämä on hylättyjen vuosisata.